Pistä vaan se. Mä kuvaan. Hei! Meidän miehenne joutuivat risti tulee. Hei! Tää kostaa! Tämä on se mies, joka takia... Joni, älä mene siihen. Hei, tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että jos me päästään 3 Ivanista, niin se on Parempi. ei ongelmia. Jep. Mä väitän, että tää menee kyllä aika pitkälle tällä. Meillä on Venäjällä sanasta, niin et siellä vekka, se on probleema. Masha, olkaa hyvä. Se kaikki Saa. juo. Mun baari. Mä en väittäis vastaan. Mitä? Joo. Ja fuck vasta. Otettaisiin niiltä ammuksia. Ei meillä mitään ammuksia ole. Olemme Jaa. Missä se kaikki mitä yrititte meidän kavereilta ryöstää? Ai niinku areenaa. Henri, ota pari Saa multa tästä. se on oikea. Ei, kannattaa näyttämäistä. Henri! Hei, täällä on muovinen. Pyytä tehdä 3 Iivanista. Ole. Se on vaan katos kirkkaan värinen. Anna sitten siitä kenelläkään. Mitä? This is barbaric. Monsteri, mikä Karjaltaan pääsee karkuun. Tällähän hetkellä te nettositte tästä ryöväyksestä 20 ruplaa. Ja muutaman vaivaisen panon. Ja voisimme tarjota teille hyvin huokean summan rahaa, mikäli te antaisitte meidän... Kyllä. Oletteko te kuullut semmoista asiasta kuin Renegade Chain kuuta? Mistä te luulette, että me tarvitaan kuitia? Vilkku kameraan. Niin, meillä ei ole nyt ei ole rahaa. Ihan oikeesti, nyt ei ole. Kävi kaupittelemassa tietoa teille kulta-aarteesta. Sotahuuto. Ei haittaa. Miksi tää tästä Ruotsia? Sillä tiedolla meillä on baari. What are you gonna do? Baari ja sen lisäksi 1000 ruplaa olisi hyvä. Hei! Tästä ei päästä puhumalla. Veitsi käteen. Teidän pomo. Kuinka Ei se se nyt haittaa, onkaan? kato. Me kuunnellaan nyt sitä. Nyt ei ole. Tässä on teille 3 vaihtoehtoa. Nopein. Ivan, anna lappu. Saat osoittaa. Ivanilta tuolta jalkapalloa. Se on ihan oikee veitsi. Mersunarit ei kuulu tää, mitä tässä tapahtuu sitten, että me ollaan vaan sivusta tässä. Yes. Jos se yrittää tulla päälle tai jotain, niin sit itse puolustukseen joo. Vai jos tulee teidän päälle, niin me ammutaan pistoolella, että säästetään ne vähän palloja ja ohi on mennyt. Morin. Moro. Mitä mielenkiintoista, tuossa on köyhä. Viimeinen diski saa. Odotas. Juha täällä. Manaamaan jotakin flightsia. Ei riitä. Pentagrammi siihen tehty. Minä Se laitin riittää joo. oikein hyvin. On nyt hankalasti. Niin. Sulla aika pistää puolta hittoja tyttöön, kun tänne ilmestyy taas 3 Bloodsuckeria ja 5 Norskiä. Hyvä puoli on se, että kaikki osoittaa noita aseella. Jos me jäädään ilman puukko hippaa, niin me jäädään ilman puukko. Se on täysin hyvä. Aina minä puhaltelen. Tää oikeesti manaa ja tää poppari. Tää muuta, mä reppeen.
vähän aikaa! on päällä, mitä vittua? Ei soi. Minä en kuule mitään. Niinku nyt. Tässä on tilanne vähän... Oota. Se on viimeinen hetki saada tää toimimaan. Älä puhalla kiinni. Okei, se on päällä. No niin, peli on menetetty jo. Mennä. Peli ratkaisu. Nyt. Antaa mennä! Nirhikää toisen. Heitetään näille pomoa. Se joka tappaa Vimpon, niin se saa jäädä eloon. Voimmeko mun luottaa tuolla? Joo. Viimeinen Ivan saa jäädä eloon, selvä. Viimeinen elossa jää eloon. Joo, nyt saa.